Tervetuloa Sipa Jatkepajalle. Se olisi vihdoin taas tämän vuoden pimmerpartojen aika ja meikäläinen tässä on meidän majoituksella tulossa ja vaimo ajelee tuolla E30 menemään Kalajoelle päin. Niin katsotaan mitä tulee. Keli on vähän tänne sateinen, mutta kyllä se tässä pikkuhiljaa tästä ollaan kirkastumaan päin. Että saa nähdä päästäänkö tänään ajamaan, mutta huomenna nyt ainakin pitäisi päästä ajamaan kunnolla. Ja viime vuoden pimmerpartyllä ei tullutkaan oikeastaan videota, kun se meni vähän häneksi, kun tuossa E30 ei laturit pelannut eikä akku meni oikkari eikä kaiken ongelmat. Sillä oikeastaan päässyt ajamaan, mutta kun pikkusen purniksella kävi ja silloin kun se hukkasi sitten taas öljynpaineita, niin se meni niin blörilläksi se viime vuoden pimmerparty, että en jaksanut tehdä sitä minkään sortin videota. Mutta katsotaan tänä vuonna menisi paremmin ja olikohan mulla muuta? Ei kai siinä. Ajellaan tässä Kalajoen kohti ja katsotaan miten tässä käy. Ihan varmat, onko tämä joki vai tie, missä me ajetaan, vaikka ei tämä on tie. V-määrästä päätellen, että tämä on kyllä joku joki. Hyvin suikkua E30. Kalajoella ollaan. Tiet muuttuu about 2 kilometriä ennen Kalajokia kuivaksi ja ainakin nyt näyttää, että ei ihan välitöntä sateenuhkaa oo. Yrittääpä aurinko kun paistaa pilvenraosta, että näytti kyllä melko pahalta pitkä, että minkälainen keli täällä on, mutta nyt näyttäisi ihan tarpeeksi hyvältä keliltä. Saapa nähdä, ja Nova on tänne tien varteen asti, meillä on about 20 minuuttia aikaa. Saadaan liput ja pistää autoparkkiin, että päästään kissaamatta. En tiedä keneeltäkö, mutta eipä sille voi pitää, se kerkeä vähän tuo vesisade ja muu hiasti matkan tekoa, niin aavistuksen myöhässä, mutta ootellaan. Joo, niinhän siinä kävi, että jonotuksessa meni liikaa aikaa ja missasin nopeusajon ilmoittautumisen. No onneksi Petri kerkesi paikalle ajoissa, niin pistetäänpä autot parkkiin ja mennään kattoon Oneen viimeiset säädöt kohdilleen. Tässä kerkee se 2 vetua, niin... Niin on. Jos mä pistän tosta 5 tonnin jälkeen vaikka 2.2, niin 1.2. Juu, pikkusen lisää, se huomista kyllä. Näkee tosiaan se pari vetua, niin vartillista ääni. Mä vähän muuttuu sitten, kun on pikkusen. Pitäisikö tuota vähän muuttaa? Oliko just pisti kiinni? No, mä en sano alun perinkin tätä. Kokeilapa nyt. Mene laajalle. Arpa sillä ihan pikkusen eka. Lähetteenä näistä putki saatana tämä. Ja numerolla 15, bensiini haavettu luotto.
Hyvin mättää, hyvin mättää. Eihän se veto ihan putkeen mennyt. Tulokseksi tuli 211 kilometriä tunnissa, mikä oikeutti vasta sijaan numero 21 nopeusajossa. Mikä ei nyt sinänsä ollut yllätystulos, kun mentiin pienellä boostilla vasta. Mutta ongelmaksi paljastui Lokia ihmetellessä, että nokan bendikratas oli ilmeisesti irronnut kesken vedon, ja nokka alkoi heilua paikallaan ihan miten sattuu. Mitään sen kummempaa konevauriota tästä ei tullut, mutta käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että onen ajot on ohi tältä viikonlopulta. No, seuraavaksi oli meikäläisen vuoro ajaa slalomia. Seuraavaksi kilpailuvuorossa. Kilpailija numero 8, Pasi Kemppainen, nimimerkki Pasi 88, ei 316 M52 P22 Turbo. Pasikin on veteraani jo tässä kilpailussa. Pysytään radalla. Eivät pysy. Hyvä Pasi. Näin laukeisiin vielä päätteeksi. Hienoa. Hienoa työskentelyä, tosi tarkkaa ajoa. 888. Siitä mielestäni on laulukin tehty. Ekalta kierrokselta ajaksi tuli 52,63, mikä olisi oikeuttanut kisan 4. sijaan, mutta onnistuin kaatamaan keilon, mistä 3 sekunnin aikasakko. No, toivotaan, että toinen kierros menisi paremmin. Kyllä näin on. Nyt kun meillä on niitä leikojakin täällä kentällä, niin Justiin sopivan kokoisia leikoja olisi mulle. Tuottoa jälleen kerran Pasilta. Pasi on tarkka kuski näissä hommissa. Auto on teknisesti aina ihan viimeiset päälle mintissään. Pasi on pitkä linja harrastaja. Pasi tuottaa autorakennusvideota YouTube-kanavalle. Sieltä voi käydä vähän katsomassa, minkälainen on tommonen auton turkutusprojekti. Pasilla on aika makea tyyli tehdä niitä videoita ja mä tiedän, että moni täällä varmasti niitä seuraakin. Kivaa katsottavaa ja mukava lupsakka ukko. Ja tarkoitan ratissa, kuten näkyy. katsotaan tuota tyyliä, miten Pasi ajaa. Sitä keinoa. Linjalla. Se ei vedä sitä pitkää liipiä jokaisessa mutkassa, vaan se pitää sen auton hallinnassa siinä aivan keilon tuntumassa. Juuri näin. Eli se on tiukka ajolinja siinä.
napakka kiihytys seuraavaan paikkaan suoraan. Toiselta kierrokselta ajaksi tuli 50,73, mikä olisi oikeuttanut toiseen sijaan muutaman kymmenyksen erolla ensimmäiseen, mutta onnistuin tälläkin kertaa kaatamaan keilan, eli lopputuloksissa olin vasta 5. No, ei muuta kuin vaihtamaan rengasta alle ja siirrytään Jokkispurniksen pariin. Heitetään vähän letkautuksia tähän urheilusuorituksen perään. Timmerparty kamppi, ensin kävellään reput selässä tuolta Lokkiluna tänne alueelle ja sitten kannetaan niitä Pasin kumipolttovanteita puoli kilometriä tuolla hiekassa, niin mitähän murrilla illan päälle vielä? Oi väärä! Ihan vittu. Aktiivisuus olemaan jo 83. Oi herranen aika. Joo. Oi voi. Onko tuo rengas? Ei se oo vissiin. Mistä tuosta aina tämmöstä säätöä? Vedetäänkö silleen löysälle, niin tulee sohkisteen? Tehdäänkö paavot? Ajatellaanko mulla aamulla, että notifismenti pahtaa rengas, niin laittuu spaceriä allessa. Meillä on nyt 2 paavot tossa, että se... Mä jättäisit Kamila ja sitten tää jättää pultit kiristämättä. Mä ois pitänyt ottaa aika, kun te teette tätä. No Pasi. Meinaatko vettää loppuun asti? En kun hajoo auto. Niin, mun pitää päästä kotiin. Niin. Joo. On vielä loput paikallaankin. Toivotaan, että vesisaje ei tule. Mä paavon rangutti nämä vanteet. Eikö? Tuliko pahat narvut? Tuli. Vaatii välittömän Uudenmaalla. Hyvä. Oho. No niin, viekö vähän? Vaikka takaisin. Mä oon kyllä semmoista, että kun nämä viinit kella se maanlaisista. Hyvä pistää näkään myyntiin. Ei. Pasi, E30 Lahden Pasilla on pitkä hieronnut 100 autoa, joten varmasti kaikki ja niinhän se onkin. Antakaa hänen kääntää yhteen. Ihan ei ulkopuolella. Täällä on hyvin kenttä oikein kunnossa. Tähän poltaantuvan iltaan, niin kiitos Pasi. Anna mennä vaan, jos siltä tuntuu. Kyllä. Ja kaikkea muuta, niin anna sairaan! Ai ja niin yleisökin. Kiitos Pasi! Ai. Joo, se oli semmonen burnis. Vähän rupesi lopussa nostaa lämpöjä ja selvisi, että flekti oli mennyt jossain vaiheessa kokonaan mykäksi. No, se tulee aiheuttaa vähän haastetta huomiselle varttimailille, mutta ei se sitä estä. Ei muuta kuin viivoille lauantai-aamuna.
Kello 10 aamulla lauantaina ja varttimaili pitäisi tässä pikkuhiljaa alkaa ainakin kuljettajien kokous, niin katsotaan mitä tullaan. Se vähän justiinsa rippotti vettä tuossa, mutta ainakaan ennuste ei lupaa enempää, että varmaan kunhan saadaan tuo rata kuivamaan, niin jonkunnäköisiä aikojakin alkaa saamaan. Joo, siellä on näköjään jo pitkät rivit autoja odottamassa. Asiallista toimintaa siellä, kunnon renkaan lämmitykset. Ja voitto rata numero 2, 12.15, 210 kilometriä tunnissa. Ja Pasille 13.332, 193 kilsaa tunnissa. Kasi siellä, rata numero 2. Komppaani 13.44, 180 kilometriä tunnissa, 102, 14.3, loppuun myös 200 kilsaa tunnissa. Joo, olihan se pikkuseliukas kenttä tällä kertaa. Ei minkäännäköisiä pitoja, ei ykkösellä, ei kakkosella, eikä kolmosella. Nelosella ehkä vähän sen, mutta ei kunnolla silläkään. Niinpä luovutin varttimailin ajamisen kokonaan, kun ei tule omat ajat parantumaan tällä kertaa. Eli siirryttiin Verstin kanssa ottelemaan Pyrniskesän alkua. Tästä pitäisi tulla niinku showmiehen veto. Tiedän, että kaveri tuottaa tulosta. On, ja siellä ikonikin. Kuulimme Piisarasta. Tsekkaa mikä määrä savua tulee jo. Yleisö on vielä vähän kylmä, mutta moottori saanko mä ylös vähän ääntä tänne. Mennään homma seis jakso. Ja nesteet pihalle. Oho, Tarmo Viin. No niin, ja katsotaan, kyllä Juhe tekee, kyllä se osaa, ja se on ollut ennenkin täällä Turussa. Aikamoinen kettu tämä mies. Aleta rinkkiä, sen verran anteeksi, koska kaverin paikkaa showlla. Katsotaanhan kun kettu vitkuttelee tuolla kentällä. Vitkuttelet viimeisen kerran sitten. Katsokaa tätä savun määrää. Yleisö. Nimimerkki. Poltava rinnassa päälle ja ekana 4-6. Rohkaistus Racing Team ja Pyrste Kristi Filo. Aita!
Joo, se ei oo kyllä yhtään, mutta odotin sitä kello Se ei muuten enää, siinä saat olla ehkä 4 isompi pykälä.